Kiitos. Kippis vapaudelle. Kivesissä ei paljon juhlittu. Täytyyhän sun uusi elämä aloittaa tyylillä. Missä sen sun uuden visun jätit vai pelkäät, että se säikähtää tällaista vinnakunnia? Katariina ei pienestä säikädestä, paitsi totta kai mä haluan, että tapaatte. Mä pyydän sen tänne, jos se on sulle ok. Pyydän sitä ottaa joku hyvänäköinen tyttökaveri mukaan. Siis te halailitte tuo, koska sä näit taas unta siitä kaivoon putoamisesta. Niin, Jiri yritti vaan lohduttaa mua, ei mitään sen kummempaa. No miksi et sä oo kertonut mulle aiemmin näistä sun painajaisista? Sitä mäkin oon ihmetellyt. En mä halunnut huolestuttaa sua. Ei, voisiko nyt vaan mennä sinne leffaan? Joo. Mä kaakettakin. Mikä jätkällä oikein maksoi? Meidän piti lähteä Pepin kanssa leffaan ajat sitten. Tuli yksi tärkeä juttu. Tärkeämpi kuin Peppi. No jos sun on ihan pakko saada tietää, niin mä seurasin Anttia. Susta on tullut oikein mestarietsivä. Ja anna mä arvaan, Katariinan takia. Siis siinä jätkässä on jotain epäilyttävää. Ja mä oon ihan varma, että Antti liittyy siihen Katarinan stalkeriin. No niin, mennäänkö? Se leffa alkaa ihan just. Joo, ei me yksi. Peppi, kuuntele nyt. Mitä jos sä säästäisit noin sun selityksessä Katariinalle? Selvästi välität siitä enemmän kuin musta. Anteeksi, mistä täällä on kyse? No Peppi suuttui, kun mä myöhästyin meidän treffeet, koska mä olin seuraamassa Anttia. Seuraamassa Anttia. Miksi ihmeessä? Mä sanoin, että se jätkä on epäilyttävä. Ja oikeassa olin. Te ette ikinä arvaa, mihin se meni. Vankilaan. Anttihan on ammatiltaan poliisi, että kyllä se nyt varmaan joskus tulee asiaa sinnekin. No mut sehän sanoi sulle, että se menee tapaa jotain vanhaa kaveria. Se ihan selkeästi valehteli. Niko, sä et voi jatkuvasti sekaantua mun ja Antin asioihin. Sun on pakko lopettaa. Tajuut sä, että mä en voisi olla yhtään enempää samaa mieltä Katariinan kanssa? Peppi, odotaa! Loistavaa. Nähdään kohta. Katariina lupasi tulla mut yksin. Ei haittaa, enkö mä omatoimistakin seuraa löydy. Katos, mikäs kissa se siinä? Hei, Instit-tiikeri. Ilta on vielä nuori. Mennään baaritiskille, mä tarjoan. Olikohan tää sittenkään mikään kovin hyvä idea? Munhan pitäisi olla raskana eikä juoksennella samppanjahöyryssä pitkin yökerhoja. No tuski Ossi tai kukaan muukaan tuttu osuu enää uudestaan saman paikkaan meidän kanssa. No se olisi kyllä jo aivan liian huonoa tuuria. Hei, sä melkein pakotit mut tänne, joten nyt pidetään hauskaa. No, eiköhän se onnistu. Sergei. Katariina, tässä on mun hyvä ystävä Sege. Sege Katariina. Moi, kiva tavata. Kuin myös. Mukava, että tulit. No mukava, kun pyysitte. Okei, wow. Mitä me juhlitaan? Kerrotko sä vai kerronko mä? Niin, Sege vapautui just vankilasta. Rosvo ja poliisi. Ei mikään ihan perinteinen parivaljakko. Joo, mutta me tutustuttiin jo nuorena jätkinä. Niin, ja mä olin lukemassa tiilinpäitä ihan pikkurikoksista, että ei ole syytä huolestua. Niin, eli eiköhän nosteta vapaudelle. Ja ystävyydelle. Sege! Me taidet alkaa lähteä, me ollaan molemmilla on rankka työpäivä takana.
Vitsi jää vielä hetkeksi, jos vaikka yksin kävis paremmin faksi. Mut hei, oli tosi kiva tavata. Eikö me vielä törmää? Hyvää metsästys, Onne. Mitä sä teet? Mä oon varattu. Mitä ihmettä sä oikein riehut? Tai vastenminen gikkolo kävi mun käsiksi. Itsehän sä oot koko illan pyörinyt sen ympärillä. Mä lähden kotiin. Ai ja jätät mut tänne yksin! Mulla on Ismoa ikävä. Mä oon tosi pahoillani. Nytkö sä jo aiot livistää? Kotiin tulo aika. Etkö sä aio edes kiittää mua? En mä edes tiedä, mikä sun nimi on. En mä tiedä sunkaan nimeä. Torsti. Kirsti. Pidä sit huoli, ettei kukaan näe sua tuolla rapussa. Onnistuu. Ja kiitos, Kirsti. Sergei. Moi mutsi. Siis se on jonkun rikollisen kaveri. Joo. Eikö meitä terapiassa just neuvottu keskustelemaan toistemme kanssa ja tekemään yhdessä näitä päätöksiä? Tässä sitä nyt ollaan. Tykkäätkö piileskelystä vai miksi me ei voitu tulla tänne yhtä matkaa? Mä oon pahoillani, mutta mä en halua ottaa koko majatalon juurulle mun yöjuoksuista. Ei se mitään, kato. Mä oon tottunut hiippailija. Onko sulla salapullo duunipaikka? No, pitää sitä nyt aina yksi pullo rauhoittavaa olla pöytälaatikossa. Kiitos Kirsti. Sä oot tuonut paljon piristystä tähän.
Läheisen menettäneenä mä tiedän, mitä sä käyt läpi. Mitä sille sun eksälle oikein tapahtui? Onnettomuus. Niin mun broidillekin. Onks tää sun oma lafka? No joo, mä oon tässä johtajana. Ennen mä omistin puolet koko tästä majatalosta. Mutta sitten eräs sietämätön juonittelija savusti mut tulosta. Kuulostaa aika ikävältä tyypiltä. Tietäisitpä vaan. Sä sen sijaan oot aika kuuma pakkaus. Broidi opetti mut ajaa, kun mä olin 12. Siihen tarkoitukseen me lainattiin tietysti naapurin uusi auto. Me ei varmaan muuten olisi jääty kiinni, mutta mä innostuin moottoritielle vähän liikaa ja ohitin kyttää auto. Hirveä huuto. Mulla ei ollut näin hauskaa sit sen jälkeen, kun... Taisi olla aika hyvä juttu, että me tavattiin. Sä oot jotenkin hurja samanlainen kuin mun ekseni. No, siinä tapauksessa mulla taitaa olla aika hyvät mahdollisuudet päästä sun suosioon. Sä pääsit mun suosioon jo heti ensisilmäyksellä. Hei, oota vähän aikaa. Älä viivy liian kauan. Jännittääks mun seuraa niin paljon, että sä tarvit rohkaisuryhmää? Äläs nyt imartele ittees.